meidän majapaikka. Niin, Karppilammen tila. Karppilammen tila. Mitä siellä näkyy nyt? Hei, tuolla on tommonen keltainen maalaistalo. Lammas, kaksi. Joo, kato. Ne kattoo meitä, kato. Hei, tässä se on. Joo, tänne. Tässä. Tänne joo. Näin. Hieno homma. Hieno homma. Löydettiin. Karppilammen tilalla on monia eri kotieläimiä. Meillä lemmikeinä, joita saa tulla ihailemaan, niitä saa helliä, ruokkia ja koskettaa. Tauta ja Teppo on vuohipukkeja, joille mä annoin uuden kodin. Nämä eläimet, jotka meille tulee, ne viettävät meillä loppuelämänsä. Eläimiä on tällä hetkellä 3-40. Ne on meidän perheen lemmikkejä, niitä ei ole otettu kotieläinpihan toiminnan vuoksi. Yrityksenä me ollaan oltu vasta 2 vuotta, 7 vuotta ollaan asuttu tässä tilalla. Meitä on 7-henkinen perhe, 5 lasta, isäntä ja minä. Tila itse on yli 100 vuotta vanha. Tämä on museoviraston maisemallisesti ja rakennushistoriallisesti suojelema kohde. Ja he on toivonut, että kaikki mitä me täällä tehdään, tehdään vanhaa valien ja rakennusperinneitä kunnioittaen, mitä me tehdäänkin. Me ollaan auki tilauksesta ryhmille ja retkeläisille. Ollaan auki myös satunnaisille matkailijoille ja kotieläin touhupihan vierailijoille. Meidän aukioloajat löytyy kotisivuilta www.karppilampi.com. Tällä hetkellä meillä on satunnainen matkailijapariskunta Markku ja Leena Mutanen. Bananapoi viettää päiviään siellä jalottelulaitumella. Nyt hänellä on seurana siinä suffeli, ranskanluppakorva, naaras, pupu. Hyvä kohtaaminen. Kohta 4-vuotias Shetlandin poni ja noin 6-kiloinen ranskanluppakani. Siinä on koko eroa kerrakseen, mutta ystävyys on syvä. Suffeli on saanut poikaset tuonne kaninkoloon muutamia öitä sitten. Se pitää vaarin, ettei sinne olevinaan ketään mene, vaikkei sinne ketään pääse. Suffelin poikaset viettää noin 3 viikkoa tuolla kaninkolossa kääriytyneenä äitikanin karvoihin, jotka se on nyppinyt itsestään sinne pesäkolon suojiin. Sitten siellä on myös heiniä ja olkia. On ympäri vuorattu tuo verkoilla tuo häkki, ettei sinne mene meidän luonnoneläimiä, joita täällä on paljon. Aamulla Leenakin varmaan tuossa kuuli, kun kävi aamutoimilla, että käki kukkui. Täällä on haukkoja. Kanahaukan pesä on hetken matkan päässä. Kurkia, joutsenia, peuroja, kettuja, supikoiria. Susiakin kuvattu 2 vuotta sitten. Mutta onneksi ne ei sentään tontille tule. Siitä pitää meidän Rottweilerin Narttu huolta, ettei vieraat eläimet tule tontille omia lemmikeitä häiritsemään. Väkenä Karppilammen tilalla on puhtaita maatiaiskanoja ja kukko. Maatiaiskana on yksi Suomen uhanalaisimmista kotieläinrodoista. Sen juuret juontaa jo rautakaudelle ja se on sopeutunut paikallisiin olosuhteihin. Tällä hetkellä ne ei ulkoile piha-alueella vapaasti kuun vaihteessa, touko-kesäkuun vaihteessa. Kyllä ulkoilevat piha-alueella. Kukko heitä johdattaa. Illan tullen sitten johdattaa myös tänne kanalan suojiin metsän eläimiltä. Tänne ne myös tulevat munimaan kanakotoon tai koreihin pesiin. Kana per päivä. Maukkaita luomumunia. Saadaan Leinan kanssa tästä nyt hyvää energiaa. Tämä kuusi on yli 100 vuotta vanha, jykevä, vakaa, monia myrskyjä kokenut ja nähnyt. Niin kuin tekin varmaan Markku ja Leena tuutte kokemaan matkallanne monia myrskyjä ja silti pysytte pystyssä vahvoina. Tää saadaan vettä. Pitäisi loppua just tilauksesta. Sitten oikein. Hei hei! Hei hei! Heippa! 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 Heippa heippa! Oh, hei hei hei! Kato! Niin.
kilometrin lukua.